hyvää päivää, mun katselijat. Tällä kertaa ollaan täällä metsässä ja kesä todellakin alkaa olemaan pikkuhiljaa tästä ohi ja käännetään syksyn puoleen. Totuusetsivän tarkoituksena on todellakin kuvata teille taas tänä vuonna myös luonnon muutoksia, mutta nyt taas vähän paremmin kuin viime vuonna. Monestihan se on näin, että me meidän elämässä yritetään keksiä se pyörä uudestaan ihan liian aikaisessa vaiheessa. Itse ainakin luotan siihen, että en ole saanut vielä tehtyä täydellisesti tai edes tarpeeksi hyvin sitä, mitä mä yritän tehdä. Ja sen takia sitä pitää yrittää aina uudestaan. Ja huomaan tän, että viime aikoina mun elämästä on tullut ehkä enemmän välttelyä kuin kättelyä. Joskus se lyhyt ja ytimekäs on juuri oikea valinta tähän hommaan. Okei, seuraava aihe. Artistinen järjettömyys. Ja miten artistisella järjettömyydellä voidaan joskus saavuttaa tällaisia vipuvarsimaisia upeita seurauksia. Tällä mä meinaan sitä, että täällä YouTubessa esimerkiksi te näette paljon lähemmin sen, että miten mun kaikki mahdolliset aikaisemmat valinnat on tuonut mut tähän pisteeseen ja mikä kaikki on vaikuttanut siihen, että mä nyt teen tän seuraavan jutun. Ja se voi saada teidät ymmärtää niitä kaikki järjettömiä juttuja, mitä mä oon kanssa tehnyt, niin kuin uudessa valossa. Niin kuin monesti on sanottua, totuusetsivä ei aina itsekään tiedä, että miksi mä teen sen, mitä mä teen, mutta monesti on käynyt näin, että jossain vaiheessa tapahtuu jotain siistiä ja se olikin hyvä valinta. No, sit voi kysyä hyvin yksinkertaisen kysymyksen, että mikä meitä ihmisiä oikeastaan ohjaa? Tällä hetkellä täällä paistaa aurinko ja varjossa on aika viileätä, ehkä jopa kylmää, mutta tuolla auringossa taas on aika lämmintä, joten jos mulla on tällainen kangastakki päällä, joka on villaa, niin mä luultavasti menen enemmän tonne varjoon kuin tonne aurinkoon, vaikka siellä auringossa olisi mitä siistiä. Tästä seurauksena voi nähdä vaikka marjoja. Tajuutteko? Marjoja, varjoja, harjoja, karjoja. Arvoja. No niin, nyt ollaan tällaisessa kohdassa. Voitaisiin skriivaa vähän jotain juttua ja sellainen video tänään. Mentiin sama reitti kuin mitä yleensä käänteisessä järjestyksessä ja nähtiin asiat vähän uudessa valossa. Toivottavasti tämä auttaa teitä ymmärtämään ja saavuttaa teidän elämässä uusia sfäärejä ja korkeuksia.